Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Moro, mun nimi on Juha Kokkonen. Meillä on siis tällä videolla Keychron lähettänyt K-Pro-sarjan näppäimistöjä ihmeteltäväksi. 3 kappaletta, tuttu merkki kyllä meikäläisille, mutta ei taida meillä olla missään muodossa ollut koskaan Keychronin tuotteita aikaisemmin. Ei oo. Väärin muista. Ja sen takia valmistaja halusikin lähettää nämä meille vähän tutustuttavaksi tässä ja teille katsojille esiteltäväksi. Kyseessähän on siis tällä ehkä ensisijaisesti jopa vähän niin kuin tämmöiseen työ- ja hyötykäyttöön suunnattu näppäimistö, jota voi vähän hybridimäisesti käyttää myös pelaamiseen. Mun makuun parhaimpia näppiksejä just sellaiset, mitkä ei ehkä tiettyyn spesifiin käyttöön vaan pakotettu. Ja mainitaan nyt, että RGB-valot näistä kyllä löytyy. Ja tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Keychronin kanssa ja näitä voi ostaa verkkokauppa.comista. K3 Pro maksaa 155 €, K4 Pro maksaa 160 € ja K5 Pro maksaa 170 €. Juha, meillä oli tässä 3 kokoa. Mistä aloitetaan? Aloitetaanko pienimmästä? Niin näähän taitaa olla nimetty vähän niin kuin numerojärjestyksessä. Tää on tää pienin on K3 Pro, keskikokoinen K4 Pro ja sitten on K5 Pro, niin aloitetaan nyt siitä pienimmästä, mikä on se K3 Pro. Joo, kyllä, eli siis tämä pieni kokoisin tarkoittaa siis 75% kokoa. No sullahan on itse asiassa näppis siinä, niin ei tarvitse sitä pakettia sen enempää nyt tässä ihmetellään, vaan ihmetellään itse näppistä. Joo, eli matalaprofiilinen näppäimistö tässä. Ja nämä, vaikka on kaikki niin K-Pro-sarjalaisia, niin nämä on vähän erilaisia. K3 Pro on matalaprofiilinen, K4 Pro ei ole matalaprofiilinen ja K5 Pro sitten taas on matalaprofiilinen. Ne tulee tässä vastaan. Eli näissä on yhtäläisyyksiä, mutta myös eroavaisuuksia. Ulkonäkö on tyylitelty samaan tapaan, mutta rakenteellisesti niin on... Ja vähän ominaisuuksellisestikin vielä, eli siellä on myös kytkin puolella eroa ja niin kuin näin. Mutta käydään nyt nopeasti läpi, eli 75% layoutti tarkoittaa, että löytyy nuolinäppäimet, funktionäppäimet ylärivistä ja täältä vähän näitä ohjainnäppäimiä sivusta. Tämä oli K3 Pro, 75%. Sitten on... Siinä on sitten K4 Pro. Joo, kyllä. Eli tämä on nyt sitten vähän erikoinen koko, joka on meidän kanavalla kyllä esitelty jo, mutta 96% kokoluokka. Joo, eli melkein täyskokoinen, mutta ei kuitenkaan ihan vähän puristettu. Niin. Tämä on semmoinen, ja eikä ole myöskään TKL. Eli tästä puuttuu sitten se 6 näppäintä tuosta keskeltä. Niin, eli käytännössä numpadi on kyllä mahdotettu ja nuolinäppäimet ja näin, mutta sitten täältä numpadin ympäriltä on jätetty sit muutamia pois, että on saatu mahtumaan. Koska monelle kuitenkin se numpadi on edelleen tärkeä ja ei halua niistä sitten luopua, mutta sitten kuitenkin saa vähän tiiviimmän paketin. Ja tämä nyt sitten on tosiaan normaali kokoinen tai korkunen kytkimet ja näppäinhatut, eli ei ole low profile. Ja sitten vielä viimeisenä, se on nyt sitten kätevästi täällä sisuksissa vielä. Siinä taitaa tulla nyt pieni unboxing experience samalla. Kyllä, eli K5 Pro oli nyt sitten taas täyskokoinen, eli vähän jokaiselle jotakin. Ja tää on nyt taas sitten low profile, niin kuin toi K3 Prokin oli. Eli tässä sitten on taas matalaprofiiliset kytkimet ja näppäinhatut, mutta tosiaan täyskokoinen. Tässä on ihan samanlainen sivuprofiili ja tää runkoon rakenne, kun tuossa K3 Prossakin tää on vaan tosiaan normikokoinen. Ja tässä on alumiininen, tässä ja K3 Prossa niin on alumiininen tää, mikä tää nyt on cover plate tai beauty plate tuossa päällä. Olisiko se tommonen kytkin levy? Niin, no tää päällilevy, niin tää on alumiinia ja pohjaosa on sitten harmaata muovia. Kyllä. Ja niin kuin sanottu, ne matalaprofiiliset hatut löytyy tästä. Nämä on ihan huomattavasti matalemmat kuin perinteiset, että oikeasti matalaprofiiliset. Ja sitten kaikissa näppäimistöissä yhteistä on se, että nämä on langattomia Bluetoothin yli. Kyllä, 3 laitteeseen saa mun mielestä jokaisen yhdistettyä. Joo, ja koska nämä on vähän tämmöiseen hyötykäyttöön suunnattu, niin näistä löytyy Mac- ja Windows-tuki. Ja oletuksena käytössä tämä Mac-näppäinasettelu. Niin, lähinnä se on siitä, että näissä näytti olevan oletuksena kaikissakin, tai paikallaan nämä Mac-ulkonäöllä olevat näppäinhatut, mutta täältä löytyy sitten jokaisen mukana niin pussista Windows-näppäin, mikä voi vaihtaa sinne paikalleen. Ja sitten toinen asia, mitä sä joudut sen tekemään tai pääset tekemään sen valinnan, niin täällä takareunassa on tällainen liukukytkin, mistä voit sitten valita. Tässäkin on niin kuin Windows, Android ja sitten on Mac kautta iOS, niin sä valitset sen sun käyttöliittymän kautta järjestelmän siitä sitten. Juurikin näin. Ja sitten kun oli maininta, että Bluetooth-tuki löytyy, niin sillekin löytyy näppäin täällä, että Bluetooth käytössä, kaapeli USB-C:llä käytössä, kaikista löytyy USB-C, tai sitten tämän saa pois päältä, ettei akkua kuluta laisinkaan.
Ja itse asiassa akkuun liittyvä maininta, niin tuossa speksejä vilkasin, niin tässä kaikki on langattomia, niin kaikissa on tietysti oltava akku. Niin tässä isoimmassa, kun on eniten rungossa tilaa, niin täällä on 4000 mAh akku. Sitten tässä oli tässä K5 Prossa, niin oli sitten, kun taas slimmimpi, täällä oli 2000 mAh akku. Okay. Ja tuossa pienimmässä mallissa oli sitten 1550 tai jotain sitä koko luokkaa. Selvä homma. Ja sitten vielä loppuun mainitaan sellainen yhteinen ominaisuus, että kaikki on hot swap, eli saa vaihtaa kytkimet tähän piirilevylle sitten mieluisakseen. Joo, itse asiassa se on ainakin mun mielestä, tai semmoinen ominaisuus, mitä mä en ole nähnyt aikaisemmin matalaprofiilisessa. Joo. Se on meillä matalaprofiilisia mekaanisinäppiksi ollut, mutta en ole ottanut koskaan irrottaa matalaprofiilisessa. Haluaisitko sä nyt irrottaa? Joo. Siinä on mukana toimitaan kaikissa tämmöinen näppäinhattujen irrotustyökalu. Nämä nyt lähtee tästä nämä matalaprofiiliset kohtalaisen helposti irti. Nämä on muuten ABS-muovia näissä pohjoismaalaisissa K-Pro-sarjalaisissa. On vähän erikoisesti ja ehkä nyt jopa virheellisesti tässä K3 Proon laatikossa lukee kaksoisruiskuvaletut PBT-muoviset näppäinhatut, mutta Keychron ilmoitti, että PBT-näppäinhatut on tulossa näihin Iso Nordic-näppäimistöihin ensi vuoden toisella neljänneksellä. Tässähän on tämmöinen niinku vähän pehmeän sameettinen matta tämmöinen samettinen tämä maalipinta. Näistä siis näkyy noi taustavalaistus läpi. Kyllä. Nämä on silleen maalatut ABS-muoviset hatut. Kyllä. Ja väriteemahan nyt niin näkyy, niin nämä on tämmöinen niin mustan sinertävä harmaa kombo. Ja punainen vielä tuolla eskinäppäin sitten. Kyllä. Sitten kytkin työkalu. Niin, miten tämä otetaan tosiaan? Sulla on siinä työkalu mukana, mikä tulee ja sinne sivuille vaan. Voisit laittaa sen takaisin pöydälle, niin se mä pidän sitä. Mä en luota sun käsiä. Kirurginen toimenpide. Stabiiliuteen. Nosta. Kyynärpään alla. Hyvä. No niin, se lähti sillä irti. Okei. Onhan tää nyt aika matala. Kyllä. Verrattuna tollaiseen. Täällähän on käytännössä toi mekanismi sisällä on toteutettu jotenkin niinku vaakatasoon, että se on saatu mahtumaan toi jousi kautta kytkentä Kyllä. Täällä näkyy sitten piirilevy liittiminä ja sitten vielä LED-valo tuolla noin, mikä hohtaa läpi ja se on north facing, eli pohjoiseen ylöspäin. Eli yläpuolelle sijoitettu. Mites kytkimistä? Joo, aloitetaan kytkintä läpikäyminen, eli kaikkia saa punaisilla lineaarisilla kytkimillä ja ruskeilla tuntopisteellisillä kytkimillä. Näissä on vähän eri kytkimet kaikissa. Jos aloitetaan tästä K3 Prosta ja K5 Prosta. Tässä on nyt meillä testikappaleessa punaiset, mutta tästä on ruskeat olemassa. Ja nämä oli Cateronin 2.0 matalaprofiiliset kytkimet näissä nyt molemmissa. Joo, ja näissähän oli 3 milliä on koko painallussyvyys, eli se on niinku neljänneksen vähemmän kuin perinteisessä kytkimässä suurin piirtein. Ja kytkeytymissyvyys oli 1,7 milliä, eli sekin on myöskin sitten kanssa joku kolmanneksen aikaisemmin. Ja tehdasrasvatut. Ja sitten tässä oli tässä K4 Prossa nyt, joka on vähän tämmöinen erikoinen tapaus tästä kokonaisuudesta. Tai poikkeava. Ja tässä oli sitten Keychronin omat K-Pro-kytkimet, myös ruskeana ja punaisena saatavana. Ihan perusspeksit 4 millin liikerata ja oli 2 millissä sitten kytkentäpiste. Ja niissä oli myös ihan erikseen mainittu, että ne on pre-lubed. Eli tehdasrasvatut. Sen kyllä tunteekin, että nämä pre-lubeet. Ja tuolla oli myöskin äänenvaimennus, vaahto, joku foamikerros löytyy. Rungossa on enemmän. Vaikka tämä on muovirakenteinen sekä päältä että alta, niin se ei ole semmoinen niin onton tuntunen muovirakenne, vaan se on ihan täyden tamaran tuntunen kuitenkin. Joo, kyllä. Ja jos nyt nopeasti katsotaan vielä mitä muuta täällä tulee täällä pakkauksessa mukana, niin USB-kaapeli, punottu, C-liittimellä, A-liittimellä. Liittimeen liittyen ehkä vielä mainintana, että oliko näissä kaikissa sama toteutus? Näissä limmeissä tai ainakin tämä liitin on ihan tuossa niinku pinnassa, eli tämä ei ole kranttu sen suhteen, minkälainen se USB-kaapeli on. Tässä sitten taas liitin on täällä, tässä K4 on täällä vasemmalla ja se on tuolla tuommoisessa pienessä onkalossa. Niin, eli tämä on pieni upoutus, eli tämän kanssa voi olla sitten vähän tarkempaa, että mitä johtoa sä käytät, ja totta kai tämä johto, mikä tulee mukana, niin sopii, mutta sitten jos on isompi tämä liitin osa, niin voi olla. Täytyy olla vähän sitten tarkempi. Ja sitten vielä viimeisenä mainitaan, että kaikki näppäimistöt tässä K-Pro-sarjassa tukee QMK:ta ja VIAa, näitä avoimen lähdekoodin ohjelmistoratkaisuja, joilla pystytään sitten näppäimistöjä omaan makuun konfiguroimaan. Ja eikö se ollut niin, että VIA on se tavallaan se
matalemman kynnyksen niin kuin kustomointisofta, niin se onnistuu ihan nettiselaimen kautta. Kyllä, nettiselaimella. Eli siihen on olemassa ladattava sovelluskin, mutta sitä ei ole pakko asentaa, että siitä onnistuu peruskonfaukset myös selaimella. Pitäisikö meidän itse asiassa kokeillaan sitä vähän käytännössä, miten konfataan sulle näppäimistöt solmuun. Samalla voidaan vähän näpytellä siitä. Jep. No niin, nyt on sitten näppäimistö kiinni tietokoneessa ja täältä sitten pääsee itse asiassa täältä Keychronin kotisivujen kautta. Täällä on linkki jokaisen näppäimistösivuilla. Click here to use VIA. Eli kokeillaan mitä kun tosta painaa. Tää siirtyy usevia.app nettisivulle. Eikö toi itse asiassa osoite taitaa olla silleen ihan geneerinen, että sinne voi mennä kyllähän suoraan? Suoraankin, joo, kyllä. Että se tunnistaa sen sitten ihan. Ja sitten täältä niin annetaan lupaa tälle näppäimistölle yhdistyä. Ja sieltä. Noin. Nyt meillä on nettiselaimessa tässä näppäimistön layoutti. Tämä on ihan toivottu ominaisuus ihan niin kuin mun mielestä isossakin kuvassa yleisesti, koska noita on ihan liikaa muutenkin noita kaikkia eri valmistajien niin sovelluksia. Niin jos sä silloin tällöin kerran konfaat, niin kuin tässä Viassakin on ideana, että sä voit tehdä sen konfauksen, niin se jää tonne näppiksen muistiin. Kyllä. Niin sä voit tehdä sen kerran tai silloin kun tarvii ja sitten unohtaa sen jälkeen. Ja tää on kyllä niin tämmöiseen, normaalisti ihmisellä on ehkä tämmöinen perustarve vaan ihan yksinkertaiselle. Joku näppäin ei ole halutussa paikassa, niin vaihdat sen paikkaa tai joku toiminto johonkin ja näin. Ja sitten se QMK:lla ehkä vähän syvällisempää settiä sitten. Mutta jos nyt katsotaan, niin täällä on key-testeri. Täältä näkyy, että kaikki... Sieltä tulee musiikkiakin. Ja sitten täältä pystyy konfaamaan sitten, mikä näppäin sitten otetaankin ja mitä siihen tilalle sitten laitetaan. Eli täällä nyt esimerkiksi meillä on täällä valonappi ylänurkassa. Sä varmaan olisit siihen valonappiin. Tiedätkö mitä mä teen aina sillä? Tai siis tekisin. Mä painan tästä niin kauan, että ne valot menee pois päältä. Sitten mä menen tonne ja konfaan siihen jonkun toisen nappiin, niin niitä ei voi enää laittaa takaisin päälle. Ja sitten mä saan siihen niin joku hyödyllisen toiminnon. Selvä. Mutta mä nyt esimerkiksi pistäisin tähän print screenin vaikka sitten tilalle. Ja se onnistuu täältä näin. Joo, kyllä. Ja sitten täältä pystyy joissain määrin ehkä näppäimistöstä riippuen jotain valaistukseen liittyvääkin säätämään, mutta näin yksinkertainen tämä VIA on käyttää sitten. Meillä oli täällä itse asiassa jo pistetty joku aivan muu näppäin. Pistäisi tuohon nyt toi Space, Menu, Left, Right, Caps Lock, Print Screen. Kato, nyt ollaan tuossa valonäppäimessä Print Screen. Hyväksyn. Selvä. Ja sitten vielä loppuun otetaan pikasta kokeilua kirjoittamisen saralla näillä näppäimistöillä. Toimiks sä siellä semmosena äänivalvojana ja varikkomiehenä, että mä otan tähän vähän tuntumaan ja sitten annat seuraavan näppäimistön sieltä sisään. Eli ensin tää K3 Pro. Jep. Sitten onko näppiksen vaihto? Mennään numerojärjestyksessä. Joo, eli sitten K4 Pro. Eli se oli tosiaan punaisilla, lineaarisilla, matalaprofiilisilla tuo äskeinen. Ja tää on nyt sitten punaisilla, lineaarisilla K Pro-kytkimillä. Ei muuta kuin K Pro paikoilleen. Mä pistän täältä vielä napsu ylemmäs. Aikaisemmin huomioimatta, mutta mitä laitoit napsua, niin näissähän kaikissa malleissa on 3-pykäläiset jalat täällä. Niin, tai siis pohjassa. 2-pykäläiset jalat. Niin 3 asentoon saat, eli saat pikkujalat, pikkukorotuksen ja ison korotuksen. Tai sitten ihan pöydänpinta. Pöytäpinta 1, 2. Sitten K4 Pro. Sitten vielä sieltä viimeisenä K5 Pro. Ja siinä on nyt sitten ruskeat matalaprofiiliset. Selvä. No niin, nyt on kaikki 3 näppäimistöä Keychronin K Pro-sarjasta käyty läpi ja otettu vähän maistiaisia itsellemme ja teille katsojille. Ei muuta kuin, jos näppäimistöt herätti jotain kiinnostusta, niin linkki löytyy verkkokauppa.comin tuosta alapuolelta, sieltä ihmettelemään lisää. Ja jos tykkäsit videosta, niin heitä yläpeukkuja. Jos tämmöiset suomenkieliset tekniikkaiset videot kiinnostaa, niin tilaa ihmeessä meidän kanava. Kiitos. Lisää rautaa taas seuraavalla videolla. Moro! Ja sit valot pois. Hetkinen. Keychronin K Pro-sarjan näppäimistöjä meille tutustu
tutustututtamissa tästä tuossa. Meillä olisi Juha tällä videolla tässä vähän no niin, kyllä tää menee. Vähän vaatii. Ei aina asiat mene Juha sellainen niinku ykkösellä purkkiin. Moro, mun nimi on Juha Kokkonen. Moi, mun nimi on Ei tästä tuli mitään. No niin, mä vähän tsemppaan.